Paikallisradio uutiset kello 11. Hyvää uuden vuoden iltaa. Teimon kauppa on suljettu tänään uuden vuoden johdosta, sanoi Teimon Oy-puheenjohtaja Teemo Pienelä. Kuitenkin kaupan puhelinnumero 98221333 on toiminnassa, mutta kauppaa on suljettu tänään kello 9 asti. Uuden vuoden puhe alkaa kanavalta 1 kello 12.56 seuraavana päivänä ja löytyy sivustosta www.katsokaa.tv kautta uusi vuosi. Suomen presidentti Tarja Halonen aloittaa uuden vuoden puheen kello 12 TV Finlandissa satelliitti- ja matkapuhelintelevisiossa. Alivieskan paikallisradion tiimi sekä muut sanovat kiitos, rakkaat kuuntelijat, tästä hienosta vuodesta. Seuraavaksi uutiset kello 6. Kiitos. Näemme vuonna 2011. Ja nyt Uudenmaat uutiset englannin kielellä. It's 23 o'clock. Happy New Year's Eve. Teemon's shop is closed today because of the New Year celebration, says Teemon Oy chairman Teemo Pienlän. However, phone shop's number 98221333 worked, but the shop itself was closed at 9 p.m. tonight. New Year's speech will start at 12:56 on Channel 1 and will be available on Katsoka at katsoka.tv/newyear. And President of Finland Tarja Halonen will make her New Year's speech at midday on TV Finland on satellite and mobile television. Team of Olivia's local radio and other entities would like to say thank you, dear listeners. Thank you for such a great year. Next news will be at 6 a.m. Thanks, and see you in 2011. No niin, tytöt.